Meneekö? Ajat soppaa estää. Se on kolikkoa taskussa. Tätä kaukaa katsottiin, että autoteillä joku mutkittelee ja sitten jättiin sen lähemmäs, niin senhän tämmönen isäntä ajeli keskellä ajokaistaa ihan mutkille pyörällä. Teisikö se vähän kysellä kuulumisia? Päivää! Onko vielä pitkä matka? On. Mene sinne. Menehän heti seuraavasta risteyksestä tuonne pyörätien puolelle. Suunta oikea, mutta... Ajohan oli niinku vaarallisen holtitonta, että tietenkin olisi ollut niinku halu se pyssäyttää ja sanoa, että taluttaa tuossa kunnossa pyörää. Sieltä se tullut. Pyssäytä! Ei voi! Ei kertaakaan. Ei tuo olisi pysähtynyt muuta kuin piikkimatolla, jos silleen. No, meidän puolesta tavoite on saavutettu, eli saatiin tämä liikkuva pajatso tuonne pyörättiin. Vävypoka aillesta.